Hei, Kallion Paavo on nimi ja yhdistys on Loukokuuma Lukko ry ja ollaan tällä hetkellä Pöytyän kunnassa Kaulanperän kylässä. Hankkeen lähtökohtana oli rakennuttaa lapsille ja nuorille toimiva harrastustila ja nimenomaan tänne maaseudulle, koska täällä harrastustilat on äärimmäisen tiukassa ja sellaista kunnollista toimivaa tilaa tällä hetkellä joku kisariihi ja kisariihi on äärettömän täynnä. Ja on hirmu vaikeeta löytää esimerkiksi kuntoharrastajille paikkaa, jossa harrastaa esimerkiksi pelata sulkapalloa, lentopalloa ja jne. Tässä hakkeessa rakennetaan 600 neliöinen liikuntatila ja noin 80 neliöinen tekninen tila ja eteistila. Ja se on noin 7 metriä korkea ja siihen tulee maalämpö, ledivalaistus ja tämmöinen monitoimilattia, jossa pystytään harrastamaan kaikkea mahdollista liikuntaa ja harrastamista. Tätä hanketta kun alettiin miettimään, niin ongelmanahan on aina se, että mistä me löydetään raha. Ja tällä hetkellä täytyy ihan rehellisyyden nimissä myöntää, että maaseuturahasto on ollut suurimpana innoittajana tähän koko hankkeeseen. Ja ollaan saatu myöskin Jokivarsikumppaneilta niin kuin todella arvokasta tietoa ja asianmukaista ohjausta, miten hanke etenee. Joulukuussa käytiin Jokivarsikumppaneiden kanssa ensimmäiset neuvottelut ja samana kuussa jätettiin sitten hankehakemus. Ja nyt eletään toukokuun loppua ja hanke on nyt sitten tässä kohtaa, eli elementtejä laitetaan paikalle.